No niin. Aloitetaan silleen niin kuin perinteisesti, että hengitellään syvään muutaman kerran ja silmät kiinni ja varmastikin teillä on sitten hyvä asento siellä. Ja lähdetään valmistautumaan, vastaanottamaan hoitoa sydäntietoisuudelle ja sydämelle. Ja ensimmäiseksi otetaan yhteys maahan. Mielessäsi katsele, että sulla on hyvä yhteys maan energiaan. Ja sä voit peräti ajatella, että sun energia saavuttaa maapallon keskipisteen. Ja käyt noutamassa sieltä syvää maadotusta itsellesi ja tuot sen takaisin kehosi kautta. Ja annat sen asettua suoraan sun sydämeen. Sillä sydänenergia, ihan niin kuin kaikki muutkin osat meissä, tarvitsee maadotusta. Ja näin ollen se voi antaa meille rauhaa, kuunnella ja olla läsnä omassa sydämessä. Ja tässä vilisee ekana runsas määrä vaaleanvihreitä ja tummanvihreitä enkeleitä sun ympärillä. Ja yksi niistä enkeleistä laittaa nyt kätensä sun pään päälle. Ja hän itse asiassa lähettää tummanvihreätä valoa päästä aloittaen pitkin sun selkärankaa, selän kautta, jalkojen kautta ja varpaisiin saakka ja jalkapohjiin saakka. Ja tämäkin on osa tätä maa-energian lataamista, vaikka se tulee sitten tuolta päästä alkaen. Ja katsele ja tunnustele omaa kehoa, miltä se tuntuu. Ja jos sä koet, että siellä on jotain jännitysteloja, niin pyydä, että tämä vihreä enkeli lähettää myöskin sinne erityisesti rauhoittavaa hoitoa. Ja anna itsesi ottaa vastaan avomielisesti ja innokkaasti rakkaudellista hoitoa koko kehollesi, mielellesi ja sydämellesi. Ja pyri olemaan sillä tavalla rentoutunut, että omat mielen esteet tai jotkut hankaluudet eivät ole sinun tielläsi. Sitten sitä pulpahtaa 2 vaaleanvihreitä enkeliä sun sydämeen. Sä tulit avaamaan heille oven ja sä olit ihan täysin innokkaasti vastaanottamassa nämä vieraasi sun sydämeen istumaan sun kanssa. Ja te istutte yhdessä tämmöisen pyörän pöydän äärellä. Ja sitten sinne tulikin vielä 2 tummanvihreitä enkeliä seuraavaksi, joten tässä on nyt semmoinen nelikko seurustelemassa sun sydämen kanssa. Ja katsele ja kuulostele, miltä sun sydän näyttää juuri tänään ja juuri tällä hetkellä. Löytyykö sieltä jotain rauhattomuutta? Löytyykö sieltä jotain kipua, jotain rasitusta? Tai jotain epäileväisyyttä jonkun asian suhteen? Ja jos näin on, tai mitä tahansa, mikä tuntuu jollain tavalla hankalalta, niin me pyydetään, että enkeli nelikko menee siihen kohtaan sinussa, missä se jumi tai se hankaluus eniten tällä hetkellä asustaa. Ja tässä näytetään niin kuin sellaista näkökulmaa tai kuvaa, että jossain kohti sydämessä on joku jumi, johon liittyy erilaisia tunteita, mitkä ei välttämättä tunnu mukavilta. Ja se, mitä nämä vihreät enkelit ekana tekee, että ne laittaa kaikki kätensä siihen kohtaan. Ja sä oot siinä mukana vierellä.
Ja miten ne ensiksi hoitaa sitä kohtaa sinussa tai sitä tunnekuviota sinussa on. Ne lähtee lataamaan rakkautta. Joten annetaan rakkautta ensiksi näille vaikeille tunnetiloille tai hankaluuksille. Ja ne voi sisältää mitä tahansa. Jotain akuuttia tai jotain vanhaa. Ja heidän näkemys on sellainen tänään, että meidän on helpompi purkaa sitä vaikeaa pois vapauteen. Kun me annetaan ensin rakkautta vapautua sinun syvästä sisimmästä. Siellä mitä tahansa sydämeen juuttuu ja kun on erilaisia tiloja, mitä voi olla, jotka voi olla tosi vaikeita, niin ne jumittuu, ne jää paikoilleen ja ne voi vaivata monella tapaa niin kuin omassa tunnemaailmassa ja myöskin kehollisesti. Ja ne voi väsyttää, ne voi rasittaa ja ne voi ärsyttää. Joten tässä on nyt semmoinen vastavoima, rakkauskäyttö, jota kautta tässä pyritään helpottamaan sitä kohtaa, mikä on takkuinen. Ja sitten tässä on kiva näkemys myöskin sillä tavalla, että sä itse toit semmoisen ison roskapussin. Ja sä lähdet auttamaan näitä enkeleitä siirtämään sinne roskapussiin näitä vaikeita, hankalia tunteita tai kokemuksia. Ja samalla kun tässä tehdään sitä tai kun sä teet sitä, niin sä katselet, mistä sä pyrit vapautumaan. Mikä tuntuu tällä hetkellä, että on vähän niin kuin semmoinen ylimääräinen reppo tässä tapauksessa sun sydämen sisällä. Ja nämä enkelitkin ne vaan niin kuin työntää sitä sinne roskapussiin, auttaa sua. Samalla kun ne antaa sullekin koko ajan rakkautta. Haluaa niin kuin turvata sitä sun omaa voimaa ja helpottaa sun yleistä olotilaa ja myöskin piristää sinua. No tää on tämmönen hauska yhteistyökuvio nyt kerran. Sitten sulla on niin se roskapussi käsissä ja sit sä laitat sen kiinni ja sit sä vanat sen yölle noista enkelistä. Voiko sä viedä tämän pois? Mutta joo. Ja hän vie sen ulos sun sydämestä ja se vapautui. Ja se perusajatus tässä oli tosi yksinkertainen, että vapautetaan jotakin, mikä on jumissa eri tavoin sun sisällä. Sitten sun alitajunta kysyy, että no mitäs nyt sitten tehdään? Ja tämä pointti tässä on tässä kuvassa se, että sä oot itse tosi aloitteellinen ja haluat apua ja haluat ottaa vastaan hoitoa sun sydämelle ja haluat tuntea enemmän helpotusta. Ja sitten sinne tulee lisää seuralaisia vaaleanpunaisia enkeleitä. Myöskin semmoinen iso porukka, niitäkin on 4 kappaletta. Ja nyt on tämmöinen hauska ruuhka täällä sydämessä. Ja sä istut yhteen kohtaan sen sydäntä ja sitten nämä vaaleanpunaiset enkelit tulee istumaan niin kuin puolikuun muotoisesti niin kuin sun lähelle. Ja kun ne tuli siihen todella lähelle, niin mä vaan näen, tää on ihana kuva kerran, se hoito, mitä ne ensiksi tekee tässä, että lähettää niin kuin silmiensä kautta sulle rakkautta. Se on vähän niin kuin semmoinen laasermainen niin kuin rakkauslähetys, joka tulee heidän silmien välityksellä. Ja sitten sä vaan otat sitä vastaan. Ja tämän tarkoitus on helpottaa sun yleistä olotilaa, mutta myöskin mä huomaan, että lähtee purkamaan jotain surua, jotain hyvin vanhaa, raskasta tai jotain muuta kuin tuo äskeinen, mitä me jotenkin tietoisesti tuossa niin kuin valittiin. Sillä tässä kuvassa se on sitä, että nämä vaaleanpunaiset enkelit pyrkii purkamaan sinulta jotain sellaista, mihin sun ei välttämättä ole hirveän voimakasta päivittäistä yhteyttä. Ja ne tekee sen omien silmiensä kautta, kun ne lähettää silmien kautta sitä rakkaudellista purkuhoitoa. Ja se menee myöskin sun silmistä sisään, mikä on tosi merkillinen kuva. En ole tämmöistä kuvaa aikaisemmin nähnyt.
Ja samalla se rupeaa täyttää sun päätä, se hoito. Ja sitten pään energiasta lähtee tulemaan jotain myöskin vapautta ja jotain sellaista raskasta, joka on siellä omassa muistissa. Mutta tässä korostetaan sitä, että on jotain todella vanhaa, mihin ei välttämättä saa päivittäistä yhteyttä, eikä tarvitsekaan saada. Ja nyt kun ne jatkaa sun hoitamista, nämä vaaleanpunaiset enkelit, niin sä oot niinku ihan täynnä vaaleanpunaista valoa, joten sä voit sielun silmissäsi, omien silmiesi kautta sisäisesti katsoa, että sä oot vaaleanpunaisessa valossa. Hyvin rakkaallisessa valossa. Ja sun oma tietoisuus voimistuu, sun oma sydänmaailma voimistuu. Kun nämä vaaleanpunaiset enkelit tekee tätä hommaa sun kanssa juuri tällä hetkellä, niin mä näen, että toi vihreä porukka myöskin purkaa jotakin omia esteitä sun sydämestä. Sitten kun mä kysäsin tässä, että no mitä esteitä nämä nyt sit vois olla, niin ne kutsuu sitä ihan yksinkertaisesti rakkauden esteiksi. Ja ne toteaa aika silleen vähän niin kuin melkein happamasti, että niitä riittää aina. Ne on semmosia piilossa olevia rakkauden esteitä, jotka voi vaikuttaa niin kuin arjessa aika paljon ja voi aiheuttaa myöskin tosi paljon pettymystä ja harmea ja surua. Joten ne tekee nyt tätä duunia tässä ihan automaattisesti. Ne vaan tekee sitä purkua ja ne lähettelee ulos sun sydämestä. Ja tässä vaan niin kuin kevennetään sydänmaailmaasi. Okei. Sitten me jatketaan sillä tavalla, että näiden vaaleanpunaisten enkelten kanssa hypätään ulos sieltä sun sydämestä. Sitten mennään käymään tuolla solarplexus-maailmassa näiden vaaleanpunaisten enkeleiden kanssa. Sillä ne haluaa samalla antaa sulle hoitoa sun itsetunnolle, sun omalle arvostukselle, koko sun identiteetille, että kuka sä oot ihmisenä tässä elämässä ja tässä maailmassa. Ne hypähti sinne jotenkin tosi iloisesti ja sitten sä istahdat keskelle sun solarplexus-tietoisuutta ja sitten ne on siinä sun ympärillä nätisti. Ja tää kuva on yksinkertaisesti sellainen, että ne vaan keventää sun omaa identiteettienergiaa, jotta sulla on mukavampi olo omasta itsestäsi, että kuka sä oot tässä ja nyt. Täältä lähtee ulos myöskin vähän jotain esteitä, mutta tämä kuva on jotenkin silleen hirveän kepeä ja kevyt. Ja ne vaan että hei, otetaan täältä pois asioita, mitkä häiritsee sun yleistä hyvinvointia. Ja samalla ne rupeaa täyttää sun solaria hyvinvointivalolla, mikä on uusi sanayhdistelmä mulle. Ja sitten se hyvinvointivalo lähtee kirkastamaan sun omaa identiteettiä ja sun omaa itsetuntoyhteyttä. Jotta sä voit vaan tulla sellaiseen kepeeseen, kevyeeseen paikkaan, missä sä voit tuntea sellaista kevyttä ja positiivista arvostusta oman itsesi suhteen. Ja sitä ne tässä nyt latailee ja hoitaa. Mutta jostain kumman syystä oli hirveän kevyt kuva. Vähemmän ehkä raskas, mitä tuossa sydämen puolella näytettiin äsken. No se jatkuu, se solarin hoito jatkuu tässä kanssa ihan automatic. Vähän pitempään, ei ole vaan tämä yksi hetki, kun tässä jutellaan ja kuunnellaan. Niin ja sinne hoitaa sun solaria. Sitten me hypäillään nyt sitten jostain syystä ulos sun solarista. Sitten me tullaan välillä takaisin tuonne pään alueeseen. Siellä on se yksi tummanvihreä henki, joka pitää käsiä sun pään päällä. Ja sitten se rupeaa näyttämään sellaista kuvaa, kun se lähettää koko sun olemuksen läpi vihreätä valoa. Ja tämän valon nimi tällä sekunnilla on rauha. Ja se on myöskin erittäin maadottava rauha. Maadottavaa rauhan valoa pitkin sun olemusta, päästä varpaisiin ja pitkin sun energiakenttää ja kaikkea se, kuka sä oot.
tunne, mikä mulle tulee tässä on, että se rauhoittaa, mikä on välillä ihan tarpeellista. Sitten tässä välillä käydään tuolla selän puolella fyysisesti. Sitten se vihreä enkeli, tämä äskeinen sama tapaus, niin näyttää, kuinka hän laittaa nyt kätensä sun yläselän päälle. Ja tässä tulee niinku semmoista energeettistä hierontaa. Kuva on semmoinen, että hän hieroo sun yläselkää ja lähtee purkamaan täältäkin jotain esteitä. Täältä sydämen chakran takaosasta. Ja kuva on nyt semmoinen, että hän tätä kautta käy sun sydänchakrassa ja avaa sitä lisää, jotta mahdolliset kipukohdat tai ärtymystilat, mitä voi olla yläselässä joskus kiinni ihan fyysisestikin, voi vapautua tai hellittää. Ja tämä on aika hauska tämä enkelihierontakuva. Mutta sitä hän nyt tuossa tekee. Ja sitten hän vaan sanoo, että hän jatkaa, mutta sitten mä jatkan jonnekin muualle tässä. Ja mä tuon takaisin tuonne sydämeen istumaan. Katsomaan, mitä me sitten tehdään. Ja sitten sinne tupsahti yksi ihana, ne muut enkelit on siellä edelleen tekemässä töitä, ne vihreät. Mutta sieltä tuli ihana kultainen enkeli istumaan keskelle sun sydäntä. Ja sä tulit istumaan häntä vastapäätä ja sitten hän ottaa sua molemmista käsistä kiinni. Ja sitten hän lähtee täyttämään sua kultavalolla. Ja se on hyvin voimaannuttava kuva, mikä täällä pyörii. Ja hän haluaa sanoa, että tämä hoito, minkä hän nyt juuri tällä hetkellä antaa sulle, on tarkoitus tukea sun anteeksi antamisen kykyä. Ja se oli sitten aasinsilta seuraavaan aiheeseen, joka tässä nopsasti tuli esille. Ja sä menet juttelemaan vihreiden enkeleiden kanssa anteeksi antamisesta. Ja sitten kysyi ihan suoraan sulta, että luuletko, että sulla olisi tarve antaa anteeksi jollekin toiselle ihmiselle tai antaa anteeksi itsellesi. Vastaat sä niin tai näin, niin joka tapauksessa sua pyritään auttamaan, antamaan anteeksi jonkun asian tai jonkun tapahtuman suhteen, mitä sun elämässä on ollut. Ja sitten vaan istahdette niin kuin semmoisen yhteen nurkkaan noiden vihreiden enkeleiden kanssa. Ja kuva on tarkemmin ottaen sellainen, että sä otat näitä vihreitä enkeleitä molemmista käsistä kiinni. Ja sitten rupeaa lähettämään sun läpi anteeksi antamisen voimaa ja helpotusta sulle itsellesi. Ja se vähän niin kuin nousee niin kuin savuna ilmaan tässä. Se on symbolinen kuva, mutta savua mä tässä nyt näen. Että täältä lähtee savua liikkeelle täältä sun sydämestä ja sen otsikko on koko ajan anteeksi antaminen. Ja sitten sanoo vähän myöskin ovelasti, että jos sä et tiedosta mitään, mitä sä haluaisit antaa anteeksi itsellesi tai muille, niin ei se mitään. Nyt vaan annetaan tämän anteeksi antamisen voiman olla läsnä, vaikka sä et tiedosta mitään. Sillä todennäköisesti täällä on jotain semmoista, mihin sä et välttämättä juuri tällä sekunnilla saa yhteyttä. Ja siihen me halutaan antaa sulle helpotusta. Ja se näkyy nyt tämmöisenä anteeksi antamisen savuna. Että sieltä vaan lähtee liikkeelle. Että jostain syvistä syöväreistä sun sydämestä lähtee liikkeelle jotakin, joka näyttää olevan myöskin aika vanhaa ja myöskin aika raskasta. Okei. Tuo jatkuu vielä tuon anteeksi antamisen niin kuin hoito. Mutta sitten tässä tapahtuu jotain muuta vielä seuraavaksi.
Ja sitten me mennään tässä sydämen maailmassa, niin kuin symbolisesti nyt tätä ajatellaan tätä asiaa, niin me mennään johonkin takahuoneeseen. 1-2 tässä vaan näytettiin semmoinen kuva, että 2 noista vaaleanvihreistä enkeleistä otti sut mukaan. Ja että hei, käydään tuolla takahuoneessa. Joten aika mielenkiintoista katsoa kohta, että mitä se mahtaa tarkoittaa. Ja kun me tultiin sinne takahuoneeseen, niin sä kysysit, että mitä täällä on piilossa. Ja sitten me istutaan sinne. Koko porukka, vaaleanvihreät enkelit ja sinä. Ja sä istut vähän niin kuin lattialle. Ja se onkin omituinen huone siltä osin, että täällä ei ole mitään huonekaluja. Mutta se oli kuitenkin takahuone. Ja tässä oli kysymys, että mitä täällä on piilossa. Ja sitten sanoo hyvin rauhallisesti, että täällä on piilossa kaikkea sellaista traumaa, mihin sä et saa mitään yhteyttä. Ja sitten kysymys tuli vielä näin, että miksi me tultiin sitten tänne, kun mä en saa siihen mitään yhteyttä. Ja ne toteaa vain, että me halutaan hoitaa myöskin sellaista, mihin sä et saa mitään yhteyttä. Ja ne on kysymys nyt, että silloin se on nimenomaan traumaja. Ja jollain tavalla ne vähän niin kuin melkein pelottaa, kerran kun ei saa mitään yhteyttä eikä edes tiedosta välttämättä, niin se tuntuu vähän niin kuin rasittavalta. Mutta sanoo, että ei mitään hätää. Me halutaan vaan, että sä oot meidän kanssa täällä takahuoneessa, jotta me voidaan hoitaa sua kaikella rakkaudella. Ja sitten kun sä istut siinä lattialla oikein rauhallisesti kyllä, niin sitten mä vaan näen, kun nämä vihreät enkelit lähtee nostamaan sieltä asioita esille. Ja samalla ne vie niitä ulos sieltä. Ja jotain sä ehkä näet itse, mutta sitten ne haluaa myöskin sanoa, että se ei ole välttämätöntä. Vaan se, mikä tässä on välttämätöntä, on se, että sä oot vaan avoin hoidolle ja vapautumiselle. Että susta voi vapautua sellaista, mihin sä et ole tietoisesti yhteydessä. Sillä silloin se helpottaa ja vahvistaa sun sydäntietoisuutta. Vaikka sä et aina tiedä, että mihin se liittyy ja mitä sussa tapahtuu. Ja nyt tässä on tämmöinen pieni rukousajatus. Sillä ne sanoo, että me rukoillaan, että kaikki se, mikä ei vahvista sua, poistuu. Kaikki se, mikä ei vahvista sua, poistuu. Sitten kun mä näen, kuinka menee niin kuin ulos semmoisia niin kuin hankalia energiakuvia ulos sun sydämestä. Ja ne on valmiina poistumaan, ne on valmiina menemään vapauteen. Ja samalla sun sydänvoima, sun sydäntietoisuus voi vahvistua enemmän ja enemmän. Ja sä voit tuntea enemmän voimaa sun sydämessä ja koko sun olemuksessa. Ja sä voit antaa itsellesi enemmän rakkautta ja sä voit jakaa enemmän rakkautta muiden ihmisten ja eläintenkin kanssa. Ja tähän jää niin kuin tämmöinen vahvistus, hoito päälle pitemmäksi aikaa. Puhutaan muutamista päivistä, jotta sun sydän saa niin kuin elvyttää itsensä seuraavaan vaiheeseen sillä tavalla, että sä oot vastaanottavaisempi ja enemmän auki hyvälle. Että sulle voi tulla enemmän hyvää ja voi tapahtua enemmän asioita, mitkä vie sun elämää mukavammin eteenpäin. Mä huomaan, että tässä on myöskin semmoinen kuva, että lähtee tämmöisiä lukkoja pois. Ja ne on hirveän jotenkin piilossa olevia asioita, tämmöisiä pikkulukkoja, erilaisia lukkoja siellä sun täällä sydämen niin kuin maailmassa, jotka vaan voi olla ihan super ärsyttäviä ja estää semmoista yleistä hyvinvointia omassa sydänmaailmassa.
Mutta nyt me voidaan hypätä tuolta takahuoneesta pois, mutta korostan, että tuo hoito jatkuu. Me tullaan nyt sinne päähuoneeseen, jos näin nyt voisi sanoa tässä tapauksessa, kun kerran tuli takahuone kokemus. Ja nyt sä istut keskelle sun sydäntietoisuutta ja sitten koko enkeliporukka tuli sun ympärille. Kaikki ne vaaleanpunaiset tuli tuolta takas, se kultainen ja sitten nämä vihreät ja ne kaikki on sun ympärillä. Ja sitten tähän jää tämmöinen ihana kuva, kun ne vaan niin kuin nostaa sun energiaa. Ja samalla vielä, tässä on vähän tämmöinen pieni loppuhuipennus, että ne lähettää ulos susta vielä jotain semmoista, joka ei tunnu mukavalta tai häiritsee sun sydänenergiaa. Ja tähän jää niin kuin semmoinen yleiskuva, että sydän on jotenkin enemmän maadottunut ja sydän voi olla enemmän rauhassa. Ja sydän voi tuntea enemmän voimaa. Ihan yhtä lailla fyysinen sydän kuin tunnemaailma. Ja silloin se yhteys omaan tunnemaailmaan voi olla selkeämpi ja voi tunnistaa paremmin, mitä omassa itsessään tapahtuu, kun antaa itsensä ottaa vastaan lisää voimaa ja lisää valoa ja lisää rakkautta. Ja jostain syystä ihan vielä lopuksi tähän tulee semmoinen tämmöisiä tulienergioita, tämmöisiä iloisia tulienergioita. Ne tuo sun sydämeen positiivista tulta, inspiraatiota, niin kuin herättää sun tunteita mukavalla tavalla. Ja mikä tahansa semmoinen blää-fiilis voi niin kuin vaan poistua muualle. Ja mennä pois sun tieltä, jos sellaisia fiiliksiä on ollut. Joten tänne jää hauska kuva semmoisesta niin kuin tuli energioista, jotka samalla niin kuin piristää sua kivalla tavalla ja antaa vielä enemmän voimaa sun sydänmaailmalle. Okei. Tämä päättyy vähän tällä puff, mutta tämmöinen täällä oli tänään. Aika